No niin. Tuli. Voi vittu mulla on Voikaa. Odottaa. No niin. Niin valmis. Kohta nyt vai? Joo. Joo. Mitä mä heitän näin? Mitä täällä on? Kerro heitä. Kerro. No mä oon Tami Pirkkalasta 21V. Ja haen PT:hen 2009. Ja No tolonen, kysy sä sit jotain. Kauan sä oot harrastanut tommoista näyttelijäkoomikkoa? No, mitkä on opintoja eläimä? Kauan no, harrastanut eläintä? Kavereitten kanssa vähän amiksista vähän herettiin. Ja sä olet amiksista homma? Joo. Mikä sun lempiruoka on? Pizza tai kaikki italialaiset menee yleensäkin. Ja kerro vähän sun siviilisäädöstä. Seurusteleksä? Ei, tällä hetkellä mä oon ihan kinkkuja. Ootko sä vielä poika? Neiti? Joo. Poika. Ja sun naisiahan me on kerran. No mä tykkään silleen karvasta naisista. Vois vähän olla, ettei ihan posliini. Ai, pitää olla vähän puskaa. Voi vähän olla. Entä voiko sä haluatko näyttää vähän sillä? Miten laaja puskaa? En mä nyt, kyllä se sitten näkee kun pääsee vähän hommiin, niin kyllä se näkee. Miksi just sua pitäis äänestää sitten VP:ssä? Koska mä oon niin hauska tyyppi. Koominen, hauska ja... Kerro, sä oot kumminkin aika hyvässä kondiksessa tolleen, että miten noin hyvää kuntoa pääsee? Kerro niille, jotka ei oo... No, mä kävin salilla ennen ittiä tästä viime vuoden takaperin tässä kävin aktiivisesti 3 kertaa viikossa salilla ja veri vähän proskuun ja mulla oli semmonen tiukka ruokavalio ja kyllä penkistä 100 nousi silloin aikoinaan. En mä tiedä nyt paljon menisi. Paita pois, ota paita pois. Näytä ääpisti. Vedätkö, hei, sulla on se hyvä esitys, se Schwarzeneggeri, niin vedätkö sen tohon meille, tohon kameraan, niin nähdään vähän. Janni, vedät sen Schwarzeneggeri tähän. No... Saadaan... Niin nähdään vähän millaista vielä tulee tiukka ruokavalio ja 3-4 kertaa salilla ihan vaan. Näytä vaan. Toi mä hyvä. Hyvä. Hyvä halli. Odota. Joo. Paljon näyttänyt teille jo. Jääköön tää nyt tähän. Ja haluatko kertoa mitä, että miten sun saa ottaa yhteyttä, että on sun maili ja puhelinnumerot tolleen? Voi mulle mailata vaikka, jos sillä tuntuu. Kaikki naiset, joilla on vähän koskaan, niin sinne vaan mailia Samille. No, mikäs siinä? Puskaa tarvii olla. Kerrotko sun mailin niin? Oo, eikä S-Malmi, Suomi24.fi. Anna puhelinnumero niin, vai? No, voin mä sen antaa. Ei puhelinnumerokaan antaa. Pistä puhelinnumero siihen. Niin kaikki naiset, joilla on puska, niin soittakaa Malmille. Mitenkäs jos minä tunnen naisia, joilla saattaisi olla vaadittavaa kasvustoa, niin onko kuva pakollinen sinun yhteyttä otettu? No, kuva olisi kyllä hyvä saada antaa. Riittääkö tällainen ihan niin kuin pastakollon trimmattavaa vai vaaditko välttämättä ruohonleikkurin luokkaa? En mä oikein tiedä.
Niin, että Kuoli se jo vähän löytyy, ettei mitkä postiin. Postiin voi vetää vähän sen sivun päälle. hyväksyt naisen, jonka kanssa esileikkiin ei vaadita viidakoveista. Kyllä. Ja silleen vaan tiedoksi, että sen rumimmat voi mennä vittuun siitä, että tulee vaan hyvän näköisesti. Bossiin nyt vittuun. Pistä naisille sun numero, niin vittu. Saat säkittää pilluun. Voit tekstata 044 953 2406 numerolla ja laittaa viestiä. Tai voi soittaa kyllä. Onks sulla mitään, mitä sä ite haluaisit kertoa? Paremmin illalla on yhteyksissä. Onks mitään, mitä sä ite haluaisit kertoa? Että... Mikä on naisihanne? Mä tykkään siitä tummista. No kyllä Bondikin käy. Aika pitkä on hyvä, kun mäkin on näin pitkään. Kerro sun mitat tohon, että... 193, 78. Ja Munan mitta. se on joku 18. En mä oo silleen tarkemmin mitään, mutta noin pyöreästi silleen. Joo. Ja onks mitä muut haluaisit kertoa? Mitä sä teet siviilissä? No, piirrä hauskaa ja ryppäälee kaikkea tällaista. Ruukaat paljon. Kyllä mut tulee joskus sijoittaa. Monta kertaa päivässä. En mä päivässä silleen tee, mutta Viikolla. viikon aikana 4-5 kertaa. Mitenkä jos teidät valitaan, niin onko odotettavissa helsivää huumoria, tiukkoja peliliikkeitä naisten suhteen ja kenties hienoista hämärä masturbaatio einarityyliin? Kyllä siellä kaikenlaista tulee näkyä. Kyllä siellä veikkaat, kyllä voi luvata, ettei tuu kyllä tylsää ole. Onko totta, niin sä oot maistanut omaa spermaa? Tämmönen huhu pyörii, että se on vaan huhu, en mä. Älä nyt viikko, kyllä mä tiedän, mun tuttu vastelemaan mä spermaa. Yläkäs vastaan, mä tiedän sen. Mitäs se tomaatti-juttu hei? Kerran tomaatti-juttu. Se jääkö nyt tällä kertaa. Mä aika vedän leimuta. Mä kerron nyt vähän jotain näitä. Katsotaan sen päin. Joo. Ei. Kerro nyt tomaatti-juttu. Koko kansa haluaa kuulla sen. Eikö meni jotenkin sillä, että sun kaverissa sanoi, että se tuntui ihan pillulta se karvanen osaaja? Tää meni se vähän tuikasti ja samaan reikään meni sun kaverissa oli tuikasti. Joo, vähän silleen. Tää nyt ei tästä sen enempää. Ei kaikkia pidä paljastaa kyllä. Jääkö kaikki TV? Niin, loput mä kerron PP. Pitääks tää huhuu paikkas, että sä panet paras kaveria, jos sitten se on muijaan baari? Sekin voi nyt tää jäädä. BB. No comment. Ja tää kaveri oli äijä, eiks niin? No comment. Mitä haluatko sanoa tää loppuun vielä joku hyvä iskulauta? Lähettäkää äskää. Sano terveisiä kaikki. Mikä sun motto? Mikä sun motto? Sulla on joku motto. Työnnä aina syvimpään tiukimpaan reikään. Parhaat palat, ne otetaan aina viimeiseksi. Se on aina ollut muoto. Onko tähän talo? No voishan nähdä aika kauan. Vai heidätkö se jonkun vielä jonkun... Eikö se ollut se toinen motto ollut? Nousukausi. Näytäpä vielä naisille pop-out-silmä. Näytä tähän. Näytä sitä. Päätänkö tämä tähän?